asutte Kurikassa, eiks vaan? Ehdottomasti tää Panttinen mäessä. Mä oon tullut, kun mä katson sun silmihin, ne on sun väli on mua sama. Ne on vihreä ja ruskea. Näin on. Ne on sulla vihreä ja ruskea. Joo. Mä oon Hämeen jääkäri, mä oon tää kampuja. Mikä myllymätti kaa. Mä kerro siitä sun taiteesta, siitä pahkataiteesta. Mä kiinnostaa se. No, eli sä teet, mitä sä teet? Veistoksia? Minä teen kukaan Pimu. Mä menen mettässä. Pimu kuuntelee. Joo, jotta. Täällä Pimu Kurikassa. Mä menen ympäri ämpäri. Ja mä myllään näin ja juuret kaikki. Joo. Sitten kun mä pääsin veteen kiinni, mä että sitten onkin veittimisen, niin kun ei vaan yhden, niin mä että veitti ja pudan pitää taipua. Mutta sitten kun pimu, myllymätti kuopii, kaikki maan juuretkin mä kuopii. Joo. Se pahka on maan alla. Aivan, sitä kaivaa sieltä. Joo. Pahkamatti, voisitko pyytää yhden palveluksen? Joo. Pystytkö toistaa tämmösen liikkeen? Osaatko tehdä näin? Osaan tehdä, mikä pohjalta ei ole. Joo, näin. Hyvä. Ja osaatko tehdä näin? Ota heikki. Kani. Kyllä vain masti vetää sen. Olisi vain niin hullu painia, että sä vedät sen oikein. Kyllä kyllä vain. Ekstri duuto. Vieläkin vetää. Mä kärsin mukaan kepeä.